5 syytä, miksi riippumatta on mun mielestä paras majoite yksin retkeillessä, esimerkiksi bikepackingia. Riippumatta itsessään on ikivanha keksintö. Oletettavasti latinalaisesta Amerikasta ennen kuin eurooppalaiset tuli paikalle. Kalastajat ripusti puihin kalaverkkoja ja kävi sinne päiväunille. Eurooppalaiset omaksuivat sitten laivoihin siitä riippumatot. Mun omaan piiriin riippumaton retkeily tuli tuossa viime vuosikymmenen puolivälissä ja siitä niihin aikoihin alkoi Suomessa laajempikin riippumaton retkeilybuumi. Ei jälkiä luontoon. Kun käytetään tällaisia narua leveämpiä puuhalaajia, niin riippumatta ei jätä mitään jälkiä luontoon. Ei puuhun, ei maahan, ei mihinkään. Teltasta jää aina jonkunlainen painauma maapohjaan. Yksi yö nyt ei samassa paikassa ihan kauheita luontokotoa aiheuta, mutta pitemmän päälle niin kyllä se maapohja siitä kuluu. Ei ikinä huonoa telttapaikkaa. Kun roikkuu ilmassa, niin kivet, kävyt ja juurakot ei paina selkää. Leirin saa pistettyä pystyyn ihan rantaan tai rinteeseen tai muuten upealle paikalle. Usein sellaisiin paikkoihin, mihin teltalla ei olisi mitään asiaa. Telttapaikan valinnassa joutuu olemaan aika paljon tarkempi. Tasainen alusta, vaakasuura. Modulaarisuus. Riippari mahdollistaa eri sääoloja ja tarpeiden mukaan erilaisia yhdistelmiä. Kuumana kesäyönä voi nukkua pelkällä matolla, tai sitten tarpilla ja makuualustalla, ilman mattoa. Tai sitten taas kaikilla muilla kelellä niin tarppi, riippari, makuualusta tai alushuopa ja topkiltti tai makuupussi niin on hyvin lämmin yhdistelmä. Riipparisetistä saa siis semmoisen niinku hyvän kompromissin askeettisen piivypussin ja sitten vähän ylellisemmän teltan väliin. Tunnelma. Tää on subjektiivista, mutta mun mielestä riippumatossa on semmoinen pesämäinen fiilis ja silti on tavallaan ihan luonnon keskellä. Ihan omanlaisensa tunnelma. Teltassa on jotenkin aina enemmän sisällä. Se on katto ja seinät ja lattia ja niin poispäin. Tavaroiden säilytykseen teltta on toki parempi, kun siinä on enemmän tilaa ja voi olla absidi, jos on ulkotilaa ja niin poispäin. Mutta kyllä riipparissakin ison tarpin alla niin on tilaa puuhailla. Maakosteutta kannattaa vähän varoa, kun säilyttää riipparin alla tavaraa. Ettei tavarat kastu. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, erinomaiset yöunet. Riippumaton nukkuminen vaatii vähän totuttelua, eikä se sovellu kaikille. Mutta kun maton kanssa pääsee sinuiksi, niin nukkuu todella hyvin. Siinä keinahtelee kuin vauvakehdossa. Sitten jos on kokemusta vaan mökillä matossa loikoilusta, niin ajatushan riippumatossa on se, että nukutaan 15, jolloin se kangas ei purista sua banaaniksi ja matto on oikeastaan tasainen nukkuma-alusta. No ettei me pelkäksi kehumiseksi, niin pari miinustakin on riippumattosetissä. Pohjoisempaan Lappiin ja tuntureihin on mahdoton lähteä, kun puita ei vaan oo. Ja moni pitää riippumattoleirin pystyttämistä hirveänä säätämisenä, mutta siihen ongelmaan ottaa esimerkiksi tämmöinen majoite, jossa on matto, integroitu hyttysverkko ja tarppi samassa. Pari solmua tai karabiinit puuhalajiin ja se on siinä. Ihan yhtä nopea kuin teltta. Kiitos kun katsoit videon ja jos pyöräily ja retkeily kiinnostaa, niin pistähän kanava tilaukseen.